Bänö Östä. Tää on taas tää, mitä mä en saa taivuttaa. Ön. Bänö Ön. Joo, tää on tämmönen luonnon satama paikka. Me ei uskallettu nyt mennä rantaan kiinni, mutta me ollaan tässä ankkurissa ja kapteeni puuhasteli urheana jälleen tän meidän apujollan siitä käyttöä. Ai jaa. Istä ollut paljon. Sun mä syytä sua. En minä, on juonut yhtäkään kaljaa tällä reissulla. Mutta täällä me nyt ollaan luonnonankkurissa tämä päivä. Ja nyt täytyy ensimmäistä kertaa lähteä roltsia käyttämään ulkona. Tietää jo, mitä tapahtuu. Ehkäpä. Vitsi, se näyttää pieneltä. Pääsitkö Routsi pissalle? Routsi todellakin pääs pissalle. Hyvä. Ui, ups. Nyt me saatiin vihdoinkin pistettyä toi kohteliaisuuslippu tonne meidän mastoon. On se hieno. On se kyllä hieno. Siellä se on. Roope on vähän huonosti nyt. Tänään meillä on Varpu venekeittiössä valmistumassa tämmöstä herkullista suomalaista perinneruokaa. Hernekeittoa. Lidlin hernekeittoa. Lidlin hernekeittoa. Seilingtiana suosittelee Lidlin tuotteita. Ja sitten se on maustettu, musta kahdelta. Mikä toi oli? Mikä musta lippuri toi on? Siinä on se savumakunen kriitti. Ja sitten on vähän keväällä Turun sinapilla. Joo. Ja Joo. Thank you.
Tää nyt näyttäytyykin sitten tosi suosittuna paikkana tämä Bänö Ön. Hätäsatama, luonnonsatama. Tänne on tullut paljon veneitä ympärille. Ja kuusi purjevenettä. Tässä yhdessä poukamassa sehän jatkuu vielä tonne pitkälle. Täällä on erinäisiä vaihtoehtoja, minne voisi mennä ankkuriin. Me ei uskaltu mennä maihin kiinni, kun ei tiedetty ihan tarkkaa kohtaa. Ja noi partiolaisten kirjaan merkityt noi keulakiinnityskohdat oli vähän tuulisessa paikkaa, niin tultiin vähän suojaisempaan tähän sitten ihan ankkuriin vaan. Mitä sä Rollo teet? Mitä Rollo kattelee siellä? Hallo! Sun häntä heiluu. Otsi! No, mulla menee kohta uimaan tota menoa. Toi näyttää kyllä aika vaaralliselta, hei. Kaveri, hei! Sulla on naama väärällä puolella aitaa nyt. Olla hyvä! Onko edelleen vähän huono suomi, kun sä aina sanoo, olla hyvä. Hyvä. Siellä oli tytöltä lähtenyt tommonen uimarengas karkuun. Kohta se lähtee uuden omistajan, kun toisen tai huomaa, että sinne ei ole niin tulos. Niin on, se ajatteli ottaa siitä. Kato uimarengas, otanpa tuosta siellä se. Kato, eikö se yllä pysähtyä ollenpaa? Tänne se rengas tärkelä. Pelastusrenkaat. Se on nyt kello ilta 7 täällä Bänö Önssä ja täällä on nyt tässä poukamassa 13 venettä ja tuolta tulee yksi vielä tuolta noin ja sitten sit tuolla jossakin on vielä pari venettä lisää ja muuta. Tää on todella suosittu ankkurointipaikka. Same as the